Pääministeri Vanhanen arvioi illansuussa eilistä ilmatilan loukkausta. Puolustusministeriö kertoi tänään, että Suomen ilmatilaa eilen loukannut lentokone oli venäläinen sotilaskuljetuskone. Ministeriön mukaan kone oli runsaan kilometrin verran Suomen ilmatilassa Porvoon edustalla. Pääministeri Matti Vanhanen toivoo, että kyseessä on yksittäinen vahinko eikä leväperäisyys. Todennäköisesti tämä myös Venäjän hallinnossa varmasti koetaan hyvin harmillisena tapahtumana. Viime talvikaudellahan näitä oli sumaa ja sen seurauksena jätimme erillisen nootin Venäjälle ja asia nostettiin poliittiseen keskusteluun, jonka yhteydessä Venäjä ilmoitti, että he tarkentavat tarkkuuskäytäntöjään. Ja sen suman jälkeen, voi sanoa, vastaavanlaista ruuhkaa ei ole ollut. Näitä on joka vuosi muutamia ja tämä on toivottavasti yksittäistapaus. Tapaus, toivottavasti vahinko, toivottavasti ei leväperäisyyttä. Yleisurheilun MM-kisat tavattiin virallisesti alkuillasta Helsingissä. Vuoden suurimman urheilutapahtuman virallisen avaukseen stadionille saapuvat yli 200 osallistujamaan liput ja presidentti Tarja Halonen avasi kisat. Avajaispäiväyleisön siirtyminen kisapaikalle sujui rauhallisesti eikä isoja liikenneruuhkia ollut. Avajaisten toinen osa ja varsinainen avajaisshow viihdeesityksineen alkaa heti uutisten jälkeen tällä kanavalla. Venäjän kaukoidässä jatketaan yrityksiä pelastaa piensukellusveneen 7-henkinen miehistö. Britannia ja Yhdysvallat ovat lennättäneet Kamtsatkalle sukellusrobotteja, jotka yritetään nyt saada onnettomuuspaikalle. Venäjän laivaston mukaan sukellusvenettä on jo onnistuttu nostamaan 190 metrin syvyydestä lähemmäksi pintaa. Miehistöön on saatu yhteys viimeksi parisen tuntia sitten. Tunisialainen matkustajakone syöksyi iltapäivällä mereen Sisilian edustalla. Tunisairin tytäryhtiölle kuuluva ATR-42-tyyppinen kone oli matkalla Barista Djerbaan, kun se ilmoitti moottoriviasta. Lentäjä yritti hätälaskua Palermon kentälle, mutta kone päätyi mereen. Tunisialaiskoneessa oli 39 matkustajaa. Heistä 20 on tähän mennessä pelastettu. Kuolonuhreja on löytynyt 14. Britannian entinen ulkoministeri Robin Cook on kuollut. Cook toimi ulkoministerinä vuodesta 1997 vuoteen 2001. Hän arvosteli jyrkästi pääministeri Tony Blairia osallistumisesta Irakin sotaan ja erosi hallituksesta vuonna 2003 vastalauseena Irakin sotavalmisteluille. Cook kuoli sen jälkeen, kun hän oli menettänyt tajuntansa kävelyretkellä Skotlannin vuorilla. Hän oli 59-vuotias. Iran tyrmää EU:n uusimman ehdotuksen, jolla yritetään ratkaista kiista Iranin ydinohjelmasta. Iranin uusi presidentti Mahmoud Ahmadinejad sanoi virkaanastujaisissaan, ettei Iran luovu laillisista oikeuksistaan. EU antoi eilen esityksen, jossa muun muassa luvataan tuoda ydinpolttoainetta Iranin ulkomailta, jos Iran luopuu uraanin rikastuksesta. Iran sanoo haluavansa rikastaa uraania ydinvoimalan polttoaineeksi, mutta varsinkin Yhdysvallat pelkää Iranin tavoittelevan ydinasetta. Ydinasevaltiot Intia ja Pakistan ovat edistyneet suhteiden liennyttämisessä. Intiassa käydyissä neuvotteluissa maat lupasivat kertoa toisilleen etukäteen suunnitelluista ohjuskokeista. Maat sopivat myös suorasta puhelinlinjasta ulkoministeriöiden välillä, minkä tarkoituksena on estää ydinsodan syttyminen vahingossa. Neuvotteluiden tavoitteena on ennen pitkää ratkaista maiden suhteita pahimmin hiertävä kiista Kashmirin alueesta. Ja huomisen sääkartoilla on sateita. Matti Huutonen. Niin, sadealue leviää Suomeen etelästä ja ensi yön aikana erityisesti etelässä vettä voi tulla runsaastikin. Nyt illan tunteina etelästä on siis levinnyt sateita ja sateet ulottuvat jo etelärannikolle. Illan ja yön aikana sadealue liikkuu pohjoisemmaksi ja huomisaamu onkin erityisesti maan etelä- ja keskiosassa pilvinen ja sateinen. Ainoastaan Lapissa aamu on poutainen ja osin aurinkoinen. Päivän mittaan sadealue liikkuu kohti Luodetta ja runsaimmat sateet painottuvat näillä näkymin länteen ja Oulun läänin tienoille. Lapissa sää jatkuu tuossakin vaiheessa enimmäkseen poutaisena. Alkuviikolla kaakosta kiertyy meille hyvin lämmintä ja kosteaa ilmaa. Maanantaina sadekuuroja tulee lähestulkoon koko maassa, aivan pohjoisinta Lappia lukuun ottamatta. Tiistaiksi nuo sateet väistyvät länteen ja sää on jo suuressa osassa maata poutaista ja hyvin lämmintä. Idässä ja kaakussa lämpötila voi kohota jopa hellelukemiin. Ja tässä näkyvät vielä voimassa olevat varoitukset.
Tässä kaikki uutisista. Näkemiin huomiseen.